kyllä mä tiesin jo pienestä pitää, että musta tulee hyvä kantinpyörästäjä. Kyllä mä kävin kokeilemaan vuoden alppujoukkueessakin, mutta ei se paranteri tykännyt pyöreistä kanteista. Huoltomiehen työssä on tärkeinä nuo välineet ja hyvät syklit ja harjat tietysti. Kyllähän se näin, että masali on tärkeä. Joo, se vähän pitkiä päiviä tulee tehtyä, aika paljon tulee joutuu kahviin mustana. Slaatnari. Joo, se on nyt suksia, slyykeleitä, elanneita, fissereitä, mutta kyllä kaikki sukset on niinku yksilöitä. Ai saatana, kun on kuuma, miksi palaa?